Joo. On se suunta. Kolvodilla. Meillä on näitä useammantakin. Kivaa. Se on yksi ihan näinkin, että näkee, että miten se. Joo. Joo. Se tahtoo unohtua. Näkee tuossa, että se on kuitenkin tämä putki tehty. Että Niin, siellä näkee ne vaiheet. Niin. Täällä metsässä, se oli varmaan maaliskuulla, kun ihan sillain niin kuin ideoitiin vaan semmoista ihan tajunnan verralla, jossa Hevi on Annen kanssa kaiken näköistä tuohon maailmantulikaupunkiin tapahtunut. Joo. Tää oli kanssa, niin kuin Hevillä on se iholla on semmoisia huhtia, siihen pui roikkumaan, niin mä heti jos sinulla on sitä pullo. Kaikki on sama. No niin. Sitten liima. Liima. Tämä. Mm. Lima. Mm. Okei. Tuohon ja tähän. Eli tähän ja Tällä tällä. keskelle. Niin. Ja sitten toinen päälle. Toinen Mm. päälle. Sitten sama. Sama. Joo. Kaikki. Kaikki 5. Silloin kun mä innostuin, että mä olen edessä unisia paljon hommaa. Ja Valmis. Valmis. Hyvä. No. Ensin. Tuonne. Ja Sitten tämä. Niin. Okei. tuo. Sitten on kiura. Nyt se pitää antaa sun liiman kuivaa. Joo. Ota pois. Joo. Kuuma liima on siitä kiva, kun se menee heti. Näin. Sittenhän se voi toki liimata tuossa, jos haluaa, mutta kyllä lemmareilla on niin hyvä kannattaa ylläpitää. Ne on helpompi tulee. Teippi on varmaan sen, jos siellä no, ulkona on jos sussa tuuli. Joo, niin se on siitä paljon Niin, parempi. niin. Niin on se vähän. Joo. Joo. Kyllä se. Näytäpä just.